Niin, iltapäivää, vaan sunnuntai iltapäivää ja mä tuossa vähän safkasin justiin sitä perunalaatikkoa ja nukettia tuosta vähän safkasin ja tällaista. Ja sitten mä voin sanoa tuosta Steamista, että mulla on tässä lukee teksti, keltaisella teksti, että kavereiden ylirada on saavutettu. Eli mulle on huono lähettää ystävyyskutsua tai kaverikutsua tuonne Steamissa, kun mä en pysty hyväksyä niitä, kun mulla on kaverilista täynnä. Tässä sanotaan, että kavereiden yliraja saavutettu. Sinun täytyy käsitellä kaveriehdotukset, peruuttaa kutsuja tai poistaa kavereita ennen kuin voit lähettää tai vastaanottaa lisää kaveripyyntöjä. Eli se tarkoittaa varmaan sitä, että mulla on kaverilista täynnä tuolla, mitä tonne, mä en tiedä kuinka monta kaveria tonne Steamiin mahtuu. Mulla taitaa olla täynnä se. Se voi olla täynnä, että sinne ei enempää kavereita mahdu. Ainakin tuossa niin sanoo, että kavereitten yliraja on saavutettu. Joo, ja sitten tuohon aamuseen videoon mä katsoin yhden kommentin, että kun mä olin tehnyt vahingossa yhden virheen siinä, kun olin laittanut sen 2013, piti laittaa, niin mä laitoin 2013. Että mä en ymmärrä, miksi ihmisiä heti rupeaa närästää, jos tekee virheitä. Ihmisiä närästää, että tekee virheitä. Mitä tää elämä olisi, jos kukaan ei tekisi virheitä? Jos ei kukaan tekisi yhtään virheitä koskaan, niin minkälainen elämä silloin olisi? Me ei opittaisi mitään uutta. Kaikki vaan menisi samaan rataan ja kukaan ei tekisi mitään virheitä. Virheistä vaan oppii enemmän. Jos tekee virheitä, niin silloin oppii. Ja tietää, että ton voi tehdä paremmin ja paremmin ja paremmin. Mutta jos ei tuu sitä virhettä, jos kaikki tekee aina oikein eikä tuu koskaan yhtään virhettä, niin mitä me opitaan silloin? Mä ihmettelen, että miten ihmisiä rupeaa närästää joku saakutin yksi pikku virhe siellä jossain. Niin ei se ketään kiinnosta, mutta jotain vaan närästää se niin saatanasta, että se pitää sanoa ääne. Voisi pitää vaikka mönyt mahassa. En paasaa sitä sen enempää ja joo. Mä olin tässä, arpasin tässä touhuaan, tai olin alkamassa touhua ennen kuin mä rupesin kuvaamaan videoon. Tuon mä kuuttelen kohta ton lautasen tossa niin. Ennen kuin mä rupesin kuvaamaan videoon, niin mä olin alkamassa tässä touhuamaan. Kato, kun tuli eilen. Tää ei nyt taas tarkenna. Saatana, kun ei tää tarkenna. Niin iltaa varten tässä rupesin jo touhua tässä iltaa varten. Mä otan tän tästä ja sit mä muistin ostaa näitä harvia kynttilöitä, harvi kynttilöitä, 2 pakettia ostettiin, kun näitä oli halvalla. Niin näitä rupeen tässä touhuamaan. Näin, täällä on näitä, ei tässä ole kuin 1, 2, 3, 4, 5 kappaletta valkoisia kynttilöitä. Näin, niin tästä vähän touhuamaan, kato kun tässä on tää kynttiläjalka, niin tää ei perkele tonne sovi. Mä joudun vuoleen tosta kynttilän loppuosaa täältä semmoiseksi sopivaksi, että mä saan mahtuun sen tonne. Sit kun mä saan sen tonne pysyyn suorassa, niin sitten kun ilta koittaa, sanotaan nyt mitä ilta voisi olla. Viimeistään. Katsotaan nyt, olisiko kello 6 vai kello 7. Jompi kumpi aika olisi hyvä. Niin mä kerkiäisin tän polttaan sitten valot pois ja antaa kynttilän tässä olohuoneen keskellä olla ja kynttilä poltetaan ja toivotetaan sitten sitä. Nyt tästä se ensimmäinen adventtisunnuntai-ilta menee sitten ja laitetaan kynttilä tollain, se ei voi olla, se kaatuu tosta ihan varmasti, mutta se pitää sellainen sopivaksi vuolla tosta kohta ja tästä se sitten tää sunnuntai etenee tässä, että pahoittelen sitä, että jos ei saa Steamiin enää niitä, kun ystävyyskutsuja tulee, niin jos kaverilista on täynnä, ettei sinne enää saa otettua, kun siinä ei ole sitä, mä en pysty tekemään mitään, mutta kun ohittaa tai poistaa.
Pahoittelen, että lista on täynnä. Mä en tiedä paljon sinne mahtuu, mutta niin ne väittää siellä, että se lista on täynnä, että sinne ei enempää mahdu ottaa. Pahoittelen siitä. Niin paljon tullut kutsuja, kun mä oon Steamiin liittynyt, että kaikki mä oon hyväksynyt, mitä sinne on tullut. Ja nyt on pakko sitten sanoa, että ei enää voi tulla, kun ei sinne mahdu, mä en saa sitä otettua enempää. Joo, ja sitten jos sitten illalla sitten tossa, kun laitetaan kynttilä palaamaan, niin voisi maistella tällaista. Tuli hommattua tällaisia. Näitäkin voisi sitten tossa maistella sitten, avata ja katsoa. On aika sokerisia ainekset, sokeri, gluktoosisiirappi, vesi, aromit, värit, E220, E171. Siinä oli ne E-koodit. Ei siinä ole kuin kaksi E-koodia, onneksi vaan. Vaan kaksi, mutta joo, ei siinä sen enempää, niitä voidaan sitten maistella, että onko kukaan maistellut tällaisia. Mä oon maistellut niitä karkkeja, mutta näitä tankoja en oo maistellut, että näitä nyt jouluun sitten. Ja ei tässä sen ihmeempää. Mä rupeen tässä katsoa hetken videoita ja varmaan kohta taas jompaa kumpaa peliä tosta. Otan pelin esille ja rupeisin pelaan taas tuossa pitkästä aikaa tässä, kun ei tässä nyt näin muutakaan näin adventtisunnuntaina oo, eli pyhäinpäivänä joo, siis, niin vähän pelaillaan tässä ja jo. Tällaista. Joo, laitetaan tähän vielä samalla, tähän vielä katsotaan nopeasti, että oliko tullut, huomasin, että mulla olisi tullut, niin laitetaan nyt tähän loppuun kanssa vielä. Joo, laitetaan tolle Lempäärän luolamiehelle ja niin saatanasti ja sitten Lullin kutistajalle 5/5 laitetaan tästä ja siinä meni terveiset siitä eteenpäin. Sitten joo, Lempäälän Jynkkytontulle terveiset lähtee tästä. Meni siitä terveysosioon ja joo, sanotaan terveiset tällaiselle kun Ronkasen Minkalle Uusikadulle ja Lehtolan Mikolle Oululaisten kadulle. Lähtee tästäkin terveisiä sitten ja sitten joo, Arnold Schwarzeneggerillekin terveisiä tästä pyydettiin tossa ja mitäs muuta täällä on. Tässä tulee nyt tää loppuun sitten tämmönen pieni terveysosiokin. Joo, laitetaan oikein joulusia terveisiä täältä. Iinalle, Napelle, Ripalle ja Jykälle. Joo, lähtee tästäkin oikein hyvät jouluterveiset tästä. Ja sitten mitä seuraavaa? Joo, sellaiselle kun terveiset lähtee Anna Aalin ja Melon Keharille terveiset lähtee tästä. Joo, vielä ja sitten sitten mitä sitten? Olisiko täällä vielä? Joo, ei. Joo, no ei ollut muita terveysosioita. Joo, no tässä oli vielä ehkä yksi oli terveisiä. Karstulan umpihanki Intiaa. Niille terveisiä joulusia lähtee tästä. Joo, no se oli terveysosio siinä ja mä laitan tän eteenpäin tästä. Niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin vielä kerran täältä tähän.